No niin, terve. Talvi on taas tulossa ja sähkö alkaa kulumaan enemmän, joten tässä olisi semmoinen aika napakka tarjous sähköstä. Jos haluat semmoista vihreää sähköä nimittäin, niin tuosta voisi käyttää tuommoista koodia, niin saisi ainakin 10 alennuksia. No ei se kyllä kovin paljon ole, jos sähkölämmitys on. Ja sitten sen saa nopeasti tilattua missä vain asustaa ympäri Suomen, vaikka Helsingissä ja Tampereessa, Turulla ja Oulussa tai Rovaniemellä vaikka, tai missäpä nyt vai olekaan, niin sitä voi tilata tuolta tuommoista vihreää sähköä. Se on 100% vihreää sähköä. Helposti. Ja sitten pitäisi olla ihan luotettava sähkölasku, jossa voit valita, että tuleeko se paperisena e-laskuna tai sähköpostiin tuo lasku. Siellä on kaikki kulutustiedot ja muut ilmoitettu sitten samalla. Ja sieltä saat 100% vihreää sähköä ja kilpailukykyiseen hintaan, joten kannattaa tsekata tämmöinenkin tarjous.